Morjes ja tervetuloa uuden videon pariin. Olisi pari juttua ennen kuin menet kattoo. Ensinnäkin kiitos kun katot. Ja toinen on se, että mä nyt alan tästä näitä mitä asioita mä nyt tuossa hallilla teen. Pääasiassa Volvoa 940 ja siinä on pari muutakin projektia, niin mä alan niitä nyt tekemään tänne YouTubeen. Ja sit kolmas asia vielä, niin pahoittelen tätä äänenlaatua tossa videolla. Mulla ei vielä ollut silloin hommattuna mikkiä, kun tuo kuvattiin, niin äänenlaatu on vähän mitä on. Se ei oikein ota niin tähän puhelimen mikille se, että mä oon tuolla niin monen metrin päässä ja puhun vähän tonne päin. Niin pahoittelut siitä. Mut näistä huolimatta, niin toivottavasti video on katseluarvoinen ja toivottavasti se on teidän mielestä hyvä. En tiedä. Mikäli teillä on jotain palautetta antaa, niin pistäkää kommenttikenttään ihmeessä ja muistakaa tilata ja kommentoida ja tykätä. Ei mitään, minkä te videon pariin. Ihan jees, ei kauheasti kärpäsi sen. Tosiaan, joo. Tänään olisi ideana kirjoittaa tuo tämmönen, mitä ihmiset sanoo vinokoneeksi. Tämmönen kutitatu vinokone pois ja Femari-vaihteesta sieltä kans tosi jatkeena. Se sieltä pois ja punnita se, että kun mä painaa ja sen semmoista. Katsotaan miten menee. Mä nostin tunkilla jo off-camera auto ylös ja mä aloin nyt irrottaa tuolta vaihteistopalkkiin. Täältä ensin 13 milliset pultit auki. Se on vähän kierrelukiite. Nyt tuosta kardani irti. Voi vittu se on kuin 19. Saadaan me tosta. Se on 8. Voi vittu. Siellä olikin ihan oikea. Eli 18. Perkele, että hyppää yli. Oi. Mä en muista miten nää on kasassa. Nyt on niin kauan aikaa kun mä teen. Ei tuu. Pärähtänyt siihen puslan keskiosa. Varmaan. Katsotaan jos saatais tällä. Kikalla. Ai joo, sieltä tulee koko pusla. No sekin käy. Joo. Pärähtänyt tuo pusla tai toi holkki tohon pulttiin. Vaikka se on ollut rasvaa välissä. No ei se että limppu vaihdetaan täältä takaa muutenkin. Näköjään nää puolet hajonnut. Jees. Sitten seuraava. Täällä on näköjään sama juttu. Tuli paska.
No otetaan tästä sitten nämä. Koitetaan ottaa nuo auki. Katsotaan jos se lähtisi. Sieltä saatiin 19 lenkkiä ja 19 hylsyä. Nimenomaan hylsyä. Katsotaan. Koitetaan ottaa nämä. Jaha. Sieltä lähtee. Hiukan kärsineen näköinen. No, ei mitään, nää vaihdetaan kaikki muutenkin. Lähti. Mä en jaksa oikein työkaluja, niin mä koitan ottaa tuolta vielä listää. Ehkä. Tuliko? Tuli. Tuliko se? Sieltä tuli. En vaan muista, että riittääks tässä kardaanissa varaa, että se tulis pois. Kyllä näyttäis ainakin riittävää. Hiukan vääntöä väliin. Joo, riittää iloisesti. Noin, nyt on kardaani minimijoustossa. Noin, sit tuolta vaihdettaakin. Vai oliko se niin, että se lähti ihan tästä? Tästä ihan tämmönen pikalukittainen sydämi. Oli, mutta en mä saa pois. Vai oliko se tuolla? Tuolla. Näkyykö? Tuolla on. Otetaan sieltä. Se ei nyt valitettavasti näyttele kameraa, mutta tuskin teitä haittaa. Että missä on mitään. Pistän tän nyt tähän takaisin. Aiku niin, tää oli tämmönen perseestä laittaa. Noin. Tämä kaveri täältä. Sokka irti. Noin. Tuleeko se nyt? Joo, noin. Joo, tää oli tämmönen fiksu systeemi, että yhden sokan kanssa. Ei tarvi koko vaihdelinkkiä purkaa tosta, kun riittää irrottaa yhden sokan. Sitten pakkianturi. Noin. Mä otan se vähän tänne sivuun. Sitten tosiaan vaihteistokanne vielä pois. Mä pistin jo tunkin tohon tueksi tuon.
Mikä lasken tunkki? Sitten seuraavaksi keulan purku. Aloitetaan näistä. Vaski pois ja Flektin kannakkeet niinku tost. Ja täältä alhaalta sama på svenska. Noin. Vittu, että on perseestä. Kuka tänne on näin laittanut? Vittu oikeesti. Noin. Yhdestä nurkasta vielä tuolla. Tuolla näkyy olevan. No. Sitten pitäisi kaiken logiikan mukaan tästä nousta ylös niin. Noin. Nyt lähti kuva. Miten? No joo. Muuten ruosta. Käikä. Vähän mitään pulttipyssy, mikäli jää niin. Voi tosta vielä. Tadaa! Jäiseen museo! Muuten lauluääni oli. Joo niin jo. Ilmastointi joutuutta pois. Lukko. Toi kone meni lukko tosta. Ja ilmeisesti saa. Perkele. No tämmönen. Noin. Ja tästä sama homma. Saadaan tää vittuun käyttöön helvetti. Tadaa! Ja sit samalla på svenska täällä puolella. Se olikin vähän tällainen sydämi. Tämä. No, mä saisin tässä. Hetkään. En ymmärrä, miksi tänne on täytyy laittaa monta.
Mä joskus sanoa, että tää on aivan hirveä kötös. Näitä ei saisi lailla sallia. Tai siis nämä pitäisi lailla kieltää. Noniin, irti sitten. Irti sitten, otetaan rukaa. Näin. Sieltä. Talteen. Seuraavaksi ilmastoinnin tai lauhutin. Se on valmiiksi tyhjennetty jo. Vittu kun se pysyy. Sieltä holkki talteen. Miettimellä oli millä se näytti vielä liikkuu? Ai niin, siellä oli noin. Sit se on niinku välijäähdytin tosta niin pois. Noin. Nythän pitäis nyt se tulla tästä ihan vastamaan. Aivan saa. Noin. Välijähdyt pois. Helvetti. Nyt me saadaan tämä niinku täältä. Saadaan. Ilmastoinnin lauhutin. Ja tähän tää holkki. Putkien holkki. Paikka. Like so. Joo, sitten tää mukkopelli. Niin tää oli tää mun syyläri noit pehmikeen, ettei syyläri enää vaurionoista, pellireunoista. Siinä on tommonen putken käikäle, tai letkun pätkä. Toinen lukko. Ja tätä edes se tarvii muistaa. No se voi olla tuolla. Sitten syylläri. Se alkaakin sitten olemaan melkein viimeisiä tästä keulat. Sitten on johtosarjaa ja sen semmoista. Mä koitan saada tuolta vedet osumaan ämpäriin. Katsotaan, onnistuuks. Vähän purkkiin alle. Jossa se edes vähän kiinni. Se on kyllä aina kun tästä ottaa. Se on kyllä aina kun ottaa letku auki, niin se on aivan joka puolella. Se on aivan joka puolella jää.
Aika hyvin. Mun täytyy pitää käden kanssa. Aika hyvin. Ei pahaa. Ei paha ollenkaan. Ei paha ollenkaan. Tada! Yes. Sitten kai. Hukkavuoti. Alpainen linja. Sen kameralla on se. Vain. Jälleen käännettävää. Ja ylävesille uskomaan. Sitä voi tehdä. Tää olikin teille. Nyt pitäis syylläkin lähteä tästä nostamaan. Niin lähtee. Semmonen. Seuraavaksi tästä sitten niin sitten on nämä kompuran linjat, ilmastoinnin kompressorin linjat, screameri, hukkaportti screameri, sähköt, mitä muuta. Eikö, siis kauheasti nää. Sit se on pois. Jatketaan. The beat goes, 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 boom, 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 they show wanna dance all day, hey!
Se riittää. Ja siellä oli vielä. No. Ennäpä tiukka. Mikä tiima? Haaveri. Kiinni. Mun näyttää, että on sulaa. Tulee. Opa. Tulee. Kevennetään laski. Otetaan ne sit. Ei nosta. Ei mun hävi kumpion korvasta. Ai tuulilla. Nyt tulee. Kui hemmetti. Toi. Millä se on päässyt edes pois? Papa! Ei se mitään. Ei kysy. On mun tartti herätä. Sovellutin. Joko meni? Joo, heitetään ne saman tien vaan päin. Tää on joku kivi alla. Ja uussaa. Hei, saatiin koko paketti pois ja seuraavaksi punnitaan. Sitten mennään syömään. Juu. Aski vaan pois. Mä 7. Kuitsu 7. Mä ajattelin ottaa ylemmäksi kiinni. 17 on jossain siellä. Haluatko katsoa? Tänä kerran siitä on. Joo, se on päin. Prego vaan. Anna toi turvakeino. No mitäs tämmönen GS6? Mitä se vaan jää? On mun se tääkin. Oho! GS6 meinaa. Pemari. 6-vaihteinen pikkuaski. 47 kiloa. Noin. 47 kiloa. Mitä vinotareja?
Error! Eli siinä on painaa yli 2 päivää. Mä painan nyt niin, mä painan yli 2. Häh? Häh? Ei oo vielä. Nyt. Se kun se menee 200 yli, niin Se menee 200 yli! se tippaa. Vittu malmi kasaan yli 200 kiloa. Ei voi olla. Siis vittu, minun painaa niin paljon, että vaaka menee tilttiin. Kuinka M104 sitten? $25. Vittu, että on painava malmikasa, mitä helvettiä. Joo, eikä me mennä syömään. Joo, semmonen video. Se on nyt pois. Ja mä ajattelin, että nyt on ehkä hyvä hetki puhua siitä, että mitä tähän niinku tähdätään. No, tähtäyksessä on se, että tää olisi niin kuin sillä Mersun koneella niin kevyempi kuin nyt. Ja se, että painojakauma olisi parempi. Mullahan on nyt painojakauma on, tai paino on 1479,5 kiloa. Painojakauma on 53,5% edessä ja 46,5 takana. Niin tavoitteena on saada se matalemmaksi, tai ei matalemmaksi, vaan niin kuin enemmän painoa taakse. Ja miten mä teen sen, niin mä kevennän tästä keulaa, lähinnä niin kuin kuituosilla, lasikuituosilla, loukaaria, konepeltiin. Ja sit se paino, mitä mä säästän täältä keulalta, että jos nyt vaikka lasikuitukonepelti säästää 5 kiloa, niin sit mä pistän 5 kilon painon niin kun tänne taakse. Niin sit se kompensoi ja tällöin painojakauma siirtyy paljon enemmän kuin se, että keventäisi pelkästään keulalta. Ja kun todennäköisesti M104, se M104 on todennäköisesti paljon painavampi kuin toi kötöstys, niin kun toihan oli nyt niin painava, että edes, siis vaaka meni tilttiin. Ja siinä on joku 200 kiloa niin kuin raja. Niin en tiedä, mitäköhän toi M104. Heittäkää veikkauksia. Joo, mutta semmonen, tässä on idea. Ja sitten jonkunnäköisiä kevyempiä vanteja varmaan meinaa laittaa, hommata. Ja joo, katso nyt, miten tää lähtee tästä menemään. Ja joo, jos teitä kiinnostaa, niin mä kyllä voisin mielellään tehdä tästä semmosen niin kuin historiapätkän tästä autosta. Meidän tää on mulla ollut nyt 5 vuotta ja tässä on aika paljon kaikkea tehty jo. Niin et miten tähän on päästy, miten tähän vaiheeseen on päästy. Niin semmosen pläjäyksen voisin tehdä. Ja joo. Eikö siinä? Mä lopetan tältä päivää ja se on siinä. Moro!
Sitten seuraavaksi keulan purku. Oi vittu, mun piti ottaa se muuten. Se pätkä piti ottaa ja näin.